Terve! Minä olen Asko ja tervetuloa taas seurailemaan tätä meikäläisen tallitoimintaa tänne minun talliin. Ja käydään nyt ensiksi katselemassa, mitä mulla tuli tuossa viime viikonloppuna käytyä hakemassa. Tuli tuossa tosiaan viime viikonloppuna hommattua tämmönen kaunokainen ja sitä pitäisi alkaa nyt purkamaan. 80 sedani 93 2.3 10 venttisellä koneella. Näytti olevan ihan ok, siistissäkin kunnossa. Mä ensiksi kattelin, että tässä oli pellit aivan ruostessa, mutta ei tässä oikeastaan ole kuin nuo etulokasuojat, mitkä on sillä perinteisesti melkein kaarikaunu molemmilta puolilta, mutta muuten se on ihan jees. Tosi siisti sisältä, automaatti-ilmastoinnilla ja huomattavasti parempi kojelauvan kunto kuin meikäläisellä. Tai no, huomattavasti ja huomattavasti, mutta mulla on tuolla pikkunen reikä tuolla tai semmonen halkeama tuolla kojelauassa. Toki tuo nyt on pikkusen semmonen eri tavallaan pinta tuossa kojelauassa, mutta en miten haittaa, kun se vaikka se on vähän tuommoinen niin sanotusti enäämpi muovisen näköinen mitä. Tai no, se nyt on vähän katsojan silmässä. Mutta minä melkein varmasti raavin tästä tuohon omaan autoon kaiken mahdollisen osan, mitä minä vaan pystyn siitä saamaan irti. Niin kuin tästä sisustasta, kaikki semmoiset, mitkä on vähänkään siistimässä kunnossa olevat osat. Ja luultavasti tuo vaihekepin nupinkin otan, koska jos minä saan vaihettua tähän sen, kun mullahan on 6-lovinen laatikko, jos se menee tuo keskusta siihen, niin minä teen tähän uuden nahkan vaan tähän. Kun mulla on semmoinen muovinen rämpylä se vaihekepin nuppi, niin luultavasti tuonkin otan tuosta sitten. Mutta kaikki mahdollinen, mikä on siistimässä kunnossa tässä versus meikäläisen nykyinen auto, niin lähtee mulle. Mutta kaikkea muuta, mitä tästä nyt irti saa, niin toki myydään pois. Siinä on esimerkiksi hieno spoileri jollekin, ihan alkuperäinen. Pumppu ei ole mikään parhaansa kunnossa enää näköjään olemassa tässä. Toivottavasti pysyy siinä ylhäällä. Tosiaan minä saan, nämäkin varmaan saan täältä otettua tämän muovin. Mulla on kappaleena itsellä tuo. Ja nämä tiivisteet ja muutkin, mitä mulla ei ole itsellä tuossa, niin saan kaikkea semmoista pientä. Ilmeisesti vanhanmallinen ilmastointi on. En tiedä sitten saapiko tuohon enää ilmastointia täytettyä, mutta tärkein on, että tuon saa tuon säätöpaneelin tuolta kuitenkin tuohon ja tuon boksin, niin meikäläiselle tuohon autoon kenties laitettua. Yhden osan tosiaan tuossa jo otinkin ja se on tämä tukirauta tuolle jäähyttimelle. Kohtuukallis uustuotanto-osa, 70 euroa, kohan tuo minusta oli tuo, mikä tuo rautarämpylä maksaa. Niin ihan jees, että senkin nyt sai niin kuin sanottiin alkuperäisenä, koska tähän pitäisi laittaa nuo suojat ja tuossa autossa on kaikki nämä muovit ihan ehyet ja suurin osa niistä varmaan käypiikin tähän. Mutta semmonen juttu, hieno homma. No niin, ja nyt kun se on saatu tuosta alta pois, niin ajattelin nyt jatkaa tämän golfin kimpussa ja itse asiassa tuossa jatkoikin. Laitoin tuon kattoverhoilun tuonne paikalleen ja vähän sisustan muoviosia tuonne tavallaan, että se katto nyt pysyy, sisäkatto pysyy sillä kiinni tuolla. Mutta minä tuossa kattelin tuo taka-apurunko vaatii sen, että minä käännän tuon auton oikein käsin ja nostan tavallaan sen alhaalta käsin paikalleen. Se on sen verran painava, että sitä tuskin saapii tuossa laitettua muuten oikeastaan paikalleen. Toki se voisi nostaa tyhjänä tähän, mutta kun tuo takamurikka tulee, niin sekin painaa jo niin paljon, että se on pakko laittaa kiinni ennen kuin sen apurungon nostaa paikalleen tuohon. Mutta tuo etuapurunko nyt on ainakin semmonen, minkä pystyy nyt laittamaan paikalleen ja tavallaan kaikki nuo ohjausakselit ja muut, ohjausakselit ja muut, mitkä pystyy laittamaan paikalleen tässä nyt, vaikka se on tuolla kyljellään. Ja oikeastaan varmaan helpompikin laittaa. Joten hammastangon kunnostus, kunnostus se on jo maalattu, mutta kumien vaihto ja semmoiset jutut, mitkä pitää ensiksi siihen tehdä, niin tehdään. Ja sitten laitetaan se hammastanko kiinni tuohon etuapurunkoon ja katsotaan, jos me saataisiin tuo etuapurunko nyt nostettua tuonne autoon paikalleen. Hammastanko on tosiaan siinä ja nämä kumit minä vaihan, vaikka nämä nyt ei hirveän huonossa kunnossa ole, niin se on pikkusia halkeamia. Ja rajetangon pääthän minä jouduin
katkaisemaan silloin. Tosin ei olisi varmaan tarttunut, mutta näistä oli kumit jo mennyt rikki, kun on kerran niitä väkselönyt, niin ne nyt joutuu joka tapauksessa vaihtamaan. Sitten pultataan se kiinni tuohon etuapurunkoon ja täältä rattiakseli pitäisi saada jotenkin sitten taas takaisin kiinni tuohon noin, kun me nostetaan tuo apurunko samalla, kun me nostetaan tuo paikalleen. Noniin, se on siinä. Sitten se pitäisi varmaan vaan nostaa tuohon paikalle. Semmonen kumi pitäisi vielä siihen laittaa, mutta miten minä saan tämän kuinka se sinne menee, se siitä on kiinni, mutta sitten kuinka minä saan se tuohon akseliin taas sitten kiinni. No niin, ja minä varmaan laitan oikein käsin. Laitoin vissiin oikein käsin. Oho, vettä. Vettä oli siellä vielä. Toi ilmeisesti tulee tuosta noin tuolta pultilakin. Osaan se yhdelläkin kuitenkin siihen, niin se riittäisi jo. Mitäs tuo laittaa? Pannaanpa tuonne tuolta vielä toisella vähän sen niin roikkumaan siinä. Se ainakaan siitä niin lähde mihinkään. Sitten on yksi pultti. Misähän ne oli? Ne on luultavasti näitä. Ehkä. Eikö hei, ne taitaa olla samoja. Niin onkin, kyllä. Hetkinen. No ne. Nyt meillä on vissiin oikea. 17 ne auan. Jonkunlainen. Tosta. Saa vähän jästä niinku kohilleen juttua. Tietenkin tässä voisi käyttää tuota oho. No niin, ja se lähtee ruostumaan nyt sitten. No siinäkö ruostukoot? Saappa tämä nyt menemään oikeasti oikeaan pooriin, niin se on kyllä aika mielenkiintoista. Näin, nyt sehän meni sinne vaan aika nätistikin. Sen kummempi juttu ollut. Montakohan newtonia tuo on sitten? Newtoneita on niin paljon, että se pysyy kiinni. Ei sen enempää. Ei aivan hirveän lujaa, mutta kun oikein tiedä, että jos on 10 pultti, niin kyllä se nyt kestää, mutta kestääkö tuo toinen? Se on nyt noin 60. Uskon, että nämä olisi niin seuraavat sitten. Pitää vaan vääntää kiinni. Oho. Vähän seurata, katso, kun nämä oli vähän. Mä ei ollut oikean mittaiset nämä pultit. Voi, että nämä on liian pitkät. Noin, se oli siinä. Ja mietin, että pitäisikö tuohonkin käyttää niinku pulttia. Ei, kyllä se on siinä. Jaa, pitää ehkä vissiin käyttää tuossa. Ne on sitten kohdallaan. Tota vois vähän aukasta.
samoin kuin nuitakin. Oho! Eikö se, tiedätkö, tämä on 16, niin siksi se hyppääkin. Mä ihmettelinkin. Tämä olikin 16 eikä 17. Ne oli Mersun pultteja, niin ne oli 16. Pakki käyttää 17. Eikö tuo? No tuohan ei ole vielä. On semmonen niinkö suunnilleen milli toista vähän. Jos panne reijät suunnilleen kesken, niin se luulisi, että se olisi sitten ehkä hyvä kohta. Tää vähän niinkö liikkuu tämä, mutta en tiedä, että onko sillä mitään merkitystä. Kaipa sen saapi sitten olla sääjöillä sääjettyä, että se on kohdillaan. Hyvinkin mahdollista, että siellä jotakin vikkaa on jossakin. No niin, nuo pitää sitten vaan vääntää momenttimukseen. Etuapurunko, kun on nyt saatu tuonne hollille, niin seuraavaksi voisi alkaa näitä pusliakin jo pikkuhiljaa arpomaan paikalle. Ja mulla on tässä nyt Strong Flexiltä tilattuja uretanipuslia, pussillinen, ja tämä on nyt varmaan semmoinen ensimmäinen, mikä on helppo laittaa paikalleen. Ja nyt ollaan niin harmaalla alueella kuin vaan voidaan. En ole ikinä itse näitä uretanipuslia mihinkään koskaan laittanut, että joskus kattonut jonkun videon, missä on laitettu. Ja minä nyt ymmärrän, että kun täällä on tämä rasva täällä mukana täällä puslassa, niin ilmeisesti sitä pitää nyt sitten tunkea tänne, että näihin ja niihin pintoihin, mitkä ylipäätään koskettaa johonkin kohtaan. Tässä nyt ei taida olla mitään muuta kuin tämä osuu tänne ja sitten tuohon tulee pultti läpi vaan, niin luulen, että niihin kun vähän silipasee, niin se pitäisi olla ok. Mutta eipä siinä, meillä on nyt näitä puslia arpomaan tästä paikalleen niihin, mihin me pysty laittaa, ja nuo takakynkät, niin niihin on ehkä parempi laittaa laakerit nyt ensiksi paikalleen ennen kuin alkaa noita puslia tunkeen. Mutta ei siinä. Nyt seuraavaksi noita sitten. Sitten pitäisi varmaan laittaa nämä, ja nämähän on kallistuksen vakkaajan tangon puslat. Mutta mitä tää nyt katson hajoituskuvaa tuosta, niin minusta tuo näyttää, että tuo olisi ylöskäsin. En ole ihan varma, mutta ihan varmastihan se menee väärinkäsin, kun me sen laitan. Eli tuon tangonhan nyt voi periaatteessa laittaa tuohon ihan kummin käsin tahansa, mutta minä laitan nyt sillä, että ne tulee tavallaan ylöskäsin nuo nämä. Eli kun nämä on pikkusen tällä lailla kierrossa tuonne, niin pannaan se nyt ylöskäsin tuo ja sitten kirotaan, kun se on kuitenkin väärinkäsin. Siinä vaiheessa, kun aletaan laittaa noita akselistoja paikalleen tai noita. No, joka tapauksessa. Se on tuo. No niin, ja ilmeisesti nämäkin nyt tarvitsee sitten lubrikoja hyvin, mutta katsotaan nyt, saadaanko tänne menemään. On varmaan jotakin grafiittirasvaa, kun on tämmöistä sen olosta. Eli se olisi niin kuin näin käsin, jos se menisi oikein päin. Toi tulisi tuohon niin kuin noin päin. Just väärinpäin. Noin. Toi on toinen, olikin oikein päin. Jumalauta. Anteeksi, minä haluan kysyä, että millä nämä saa tähän paikalle. Näin käsi, ei mitenkään. Ei mitään saumaa. Olisiko tämäkin ollut helpompi, kun tämä olisi laittanut ennen kuin pani tämän paikalleen. Jos minähän tuosta puristimme, niin se menisi sillä, mutta kun minä saa sitä sitten taas, meneekö varmasti ehkä kiinni sillä, että se pysyisi. Se on muuten ihan ok, mutta nyt selvetellä se pitäisi saada tuo pultti tuonne. Kerropa mulle semmonen juttu.
paskanmarjat. Siinä on se oikea kohta ja pultti pitäisi tulla tuolta, mutta ei tätä saa. Ei se mene tuonne. Kyllä se menisi, kun sen saisi kiinni, mutta kyllä sitä saa kiinni millään. Miksi tämä pitää olla näin helvetin hankala? Se ei voi vaan mennä sinne. Siinä on se oikea kohta. Mutta sitten kun on väärin käsiin vielä, niin voi jumalauta, niin sanon, että oho, alkaa tulla tuo auto jo tuolta päälle kohta. Varmaan näissä on joku juttu. Miten mä sais tänne paremmin. Ei jumala, ei. Hermot menee, saatana. Tohon jos laittais purit. Voi vittujen vittu. Pysy nyt vittu tässä jotenkin paikallaan, saatana. No eihän tämä oo tosi. Tää on liukuu. Miksi sitä rasvaakin piti laittaa tuonne, kun se vittu. Pultti. Eihän se siihen mahu pyörimään, kun helvetin pihti nyt siinä eessä. Nyt. Vituut! Alkoi tulemaan sen verran julkaisukelpotonta materiaalia tuossa, että tää oli pakko lyödä poikki ja jatkaa tämän ihan ilman kameroita. Nyt ne on siellä, mutta ihan hirveän hyviähän ne ei ole. Tuollakin on väli näkyy tuolla alhaalla. Paremmin sitä ei periaatteessa siihen saa tälle puolelle. Tuo vaatii vielä pikkusen työstöä, mutta se nyt on kuitenkin siellä paikallaan. Sitä pitäisi vaan tuosta niin periaatteessa tonne käsin vähän sen saada jollakin painettua ja sitten löytyy tuo pultti kiinni. Niin laitoin nyt, mulla oli vanhoja Lokasojan pultteja tästä golfista, tai ei tästä, mutta toisesta golfista, niin laitoin niillä pulteilla nyt kiinni. Ja jouduin itse asiassa vielä sahaamaan palasen poiskin niistä. Ne osui tuonne. Ja tähän oli 18 millin pultit, niin ne oli itse asiassa 18 ja silti se osui tuonne tuo pultti. Mutta minä laitan tuonne nyt jotakin suoja-ainetta sitten, että tuo pultti nyt ei lähtisi ihan heti hulluna ruostumaan. Joka tapauksessa siellä alkaa ruostua, mutta parempia nuo pultit onko kilopultit kuitenkin. Nyt kun tuo etuapurungon kallistuksen vakkaan on vihdoin ja viimein saatu tuonne paikalle, niin täytyisi alkaa tietenkin tätä taka-apurunkaa värkkäämään. Ja puslat minä varmaan joudun laittamaan paikalleen, että minä saan sen nostettua tuonne autoon edes jotenkin paikalleen tai käytettyä paikallaan. Tähän tosiaan tarvitsee nuo jarruputket tehdä uudet ja minä kaikki jarruputket uusinkin tähän autoon samalla nyt, niin tässähän on tässä taka-apurungossa tämmöinen erillinen härdelli, tämä jarruputkisysteemi. Eli se tulee tavallaan tähän taka-apurunkoon kiinni ja sitten ne tulee tuonne liitetään ne nuo putket itse asiassa tuossa, niin tulee siihen kiinni sitten. Mutta saa nyt nähdä minkälainen homma tämä on. Väännellä tuossa aika paljon on tiukkoja mutkia ja sitten se on muutenkin tämmöinen aika mielenkiintoisen mallinen. Ja koska mulla ei noita uusia päitä edes ole vielä olemassa tässä, niin täytyy ne sitten huomenna käydä hakemassa. Mutta minä nyt yritän saada tuommoisen suht koht mallillensa sen tähän näin tuon putkiston.
ensimmäinen putki on nyt taiteltu. Saman näköinen sitä tuli, mutta sitä en tiedä, että onko se samanlainen. Nämä on hankala nämä, kun pitäisi olla pituudet, pitäisi olla suht koht samat tietenkin. Kun se alkaa menemään väärin, niin se kertaantuu sitten joka paikkaan ja se ei välttämättä sovikaan. Mutta sen näkee sitten, kun se laittaa paikalleen. Sitten pitää alkaa taittelemaan tuo toinen ja sen jälkeen vasta näkee sitten, että sopiiko ne vai eikö ne sovi tuonne apurunkoon paikalleen. Aletaan laittelemaan pakettiin tätä videota tältä kertaa. Jos mä alkaisin vielä tuota taka-apurunkaa nyt tässä väsäämään kiinni tämän videon aikana, niin tästä videosta tulisi taas semmonen yli 30 minuutin pätkä, joten pannaan nyt poikki ja jatketaan sitten seuraavassa videossa sitä hommaa. Nyt ei olla kuitenkaan niin kauan kaukana siitä, että minä saan tämän auton niin sanotusti rullaamaan renkailla. Ja mulla on tarkoituksena, että minä saisin tämän auton nyt niin sanotusti aina päiväksi tai siksi ajaksi ulos, kun minä tehdään toista autoa. Eli mulla on Volvossa nyt pissapojan neste, säiliö vuotaa. Joko siellä on letkurikki tai joku muu, mutta se vuotaa ja sitten se ei toimi kunnolla tuo tavallaan, niin se ei ruiskuta lasille kunnolla sitä nestettä, niin siellä on jossakin joku vika. Se täytyisi katsoa ja se vaatii koko etupuskurin poiston, että sen pystyy katsomaan. Siitä minä tuskin tulen kuvailemaan edes mitään. Sitten S vaatii pikkusen huoltoa, eli täytyisi öljyt vaihtaa. Me ostin jäähyttimen alumiinisen, niin se pitäisi vaihtaa paikalleen ja samalla kun sen vaihtaa paikalleen, niin lokilämpärin, kun se laittaa päälle, niin se vuotaa nestettä, niin siihen pitää varmaan vaihtaa tuo O-rengas siihen lokilämpäriin, niin sen voisi sitten samalla vaihtaa, kun vaihtaa tuo jäähyttimen paikalleen. Sen ehkä saatan, että kuvailenkin, mutta täytyy nyt katsoa, kuinka tässä jaksaa. Ja sitten olisi kivaa, kun 80 alkaa purkamaan, niin että sen voisi purkaa tässä sisällä, niin se olisi ihan jees. Toki minun täytyisi varmaan laittaa ovet ja nuo lunkat paikalle ainakin väliaikaisesti tähän golfiin, että sen pystyy säilyttämään tuossa ulkona vähän kauemman aikaa peitteen alla toki, mutta jos lunta tulee oikein paljon tai alkaa tulemaan, niin se ei sitten, se peitehän ei pietä sitä lunta tuolla sisällä niin hyvin. Kunhan siinä nyt olisi ovet paikallaan ilman tiivisteitäkin, niin se olisi ihan jees. Mutta ei siinä. Tämä oli tällä kertaa tämmönen video ja katsellaan varmaan vielä ensi videolla tuon taka-apurungon kanssa taistellaan ja näiden jarruputkien kanssa taistellaan. Nämä tosiaan alkaa olemaan softkoht hyvässä kunnossa nyt, mutta semmoista. Eipä siinä. Tältä kertaa morjens!